Karel Keeramo. Mä oon töissä täällä Kirjakahvilassa osuuskuntasihteeri sijaisena. Ja haluaisin toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän keskustelutilaisuuteen Kirjakahvilan puolesta. Ja onneksi olkoon Kulttuurivihkot-lehdelle pitkästä taipaleesta. Ja no, ei mulla sen enempää ole sanottavaa, että mä päästä Suvi ääneen. Joo, tervetuloa munkin puolestani sekä puhujille että kuulijoille. Ollaan täällä tosiaan siis Kulttuurivihkojen 40-vuotiskiertueella. Tähän kuuluu eri kaupungeissa aina kaupungin polttavista kulttuuripuheenaiheista keskustelutilaisuuksia. Ja nyt ollaan tosiaan Turussa, kuten ehkä saatatte arvatakin. Ja meillä on aiheena siis Palloiko Turku, tuliko taide, joka keskittyy siis tähän vuoteen 2011 kulttuuripääkaupunkivuoteen, siitä mitä silloin saavutettiin, mitä sen jälkeen, mikä on tilanne nyt. Ja keskustelemassa meillä on täällä kulttuuripääkaupunkihankkeesta Keisi Moon. Tervetuloa. Alakulttuuripääkaupunkihankkeesta Aleksis Rankkeen. Tervetuloa. Ja runoilija Tapani Kivi. Tervetuloa. Kiitos. Mä olen siis Suvi Auvinen, ollut turkulaisena freelance-aktivisti, taiteilija, hörhönä joitain vuosia ja nykyään vaikka Helsingissä. Mutta mä oon nyt vetämässä tätä keskustelua teille täällä. Toivon, että myös yleisö esittää kysymyksiä ja osallistuu tähän, että tehdään tämmöinen meidän yhteinen keskustelu. Jos aloitetaan ihan tästä klassisesta Turun kulttuuripääkaupunkihankkeesta, oli tietenkin paljon muuta kuin vuosi 2011, mutta mitä te keskustelijat sanoisitte siitä, että minkälaisia tavoitteita tälle vuodelle etukäteen asetettiin ja täyttyikö ne? Haluatko te aloittaa? Mitäspä siinä? En ollut itse silloin mukana, kun tavoitteet asetettiin. Se tapahtui siinä aikana, tai sillä tavalla, että tehtiin se hakemus ja Turku palaa. Ja siinä hyvin keskeisenä oli tällainen osallistuminen, osallistavuus, sellainen, että on laaja-alainen kulttuurin käsite, että se ei ole mitenkään niin kuin, ikään kuin kirjattavissa kulttuurilajeittain niin sanoakseni, vaan että se on jotain, joka tapahtuu hyvin laajasti kaduilla, missä tahansa, ja joka voi koskettaa kaikkia, ei vain yleisöinä, vaan myöskin toimijoina ja tekijöinä. Se oli niin kuin mun ymmärtääkseni, tai minä olen ymmärtänyt tavoitteet. Kyllä siinä oli tietysti kaikenlaista muuta, joka sitten niin ehkä ei ollut yhtä lailla tällaista niin läpikäyvää, mutta näin mä sen käsitän. Toteutuiko tämä teidän mielestäni? Minusta suurin piirtein niin hyvin kuin voidaan ajatella, että sillä ikään kuin niillä lähtökohdilla, siis siinä kaupungissa, missä oltiin, sillä tavalla, jota siinä oli niin kuin toimittu ja saatiin aikaan muutos, joka merkitsi, että niihin tavoitteisiin niin kuin niitä edistettiin. Vielä siinä minusta on paljon tekemistä, että se ei voi ajatella, että joku semmoinen järjestelmämuutos tapahtuu niin, että se tapahtuu muutaman vuoden valmisteluajalla ja yhtenä vuotena. Mutta se, mikä on tapahtunut, joka minusta on ehkä tärkeintä tulosta, on se, että on tällaisia verkostoja ja yhteistä toimintaa paljon enemmän kuin ennen. Sekä niin kuin jonkun taiteen ikään kuin alan sisällä, vaikka Panukketeatteri tai Sirkus tai jotain, mutta sitten myöskin niiden välillä. Esimerkiksi joku Aurajoki-verkosto on minusta hyvä, koska siinä on sekä isoja että pieniä, sekä yksityisiä, kolmannen sektorin että julkisia ja niin poispäin. Ja esimerkiksi kaupunginosaviikot antaa myös mahdollisuuden siihen, että voi osallistua oikeasti, voi tehdä itse. Tämä on minusta edistynyt, mutta paljon vielä on ennen kuin ollaan jossain ihannetilassa tai jossain sellaisessa, jossa todellakin niin kuin voi sanoa, että tapahtui
tällainen järjestelmämuutos. Kiitos. Aleksis, miten sun nähdäksesi tämä alakulttuuripääkaupunkivuosi toteutui? Mitkä oli sen lähtökohdat ja tavoitteet ja toteutuiko ne? Mulla on tässä henkilökohtaisesti vähän päinvastainen tilanne kuin sulla, eli olin aktiivisesti mukana suunnittelemassa tätä hanketta jo vuodesta 2007 muistaakseni, mutta en sitten kovin aktiivisesti osallistunut itse kulttuuripääkaupunkivuotena tämän hankkeen toteuttamisessa, mutta senkään ei ollut tarkoitus olla pelkästään tällainen yhden vuoden hanke, yhden vuoden juttu, vaan tarkoitus oli just luoda myös alakulttuuritoimijoiden keskellä tällaisia verkostoja ja luoda jotain pysyvää. Että meillä oli tämmöinen idea, että luodaan sellaisia rakenteita, että alakulttuuritoimijat Turussa pystyvät toteuttamaan omia juttuja, omia suunnitelmia. Ja tämä tilakysymys on ollut aivan keskeinen tässä asiassa. On ollut aika paljon siihen liittyviä ongelmia. Oli Jokikatu, eli taiteilijoiden työtilat siellä. Oli muun muassa TVO. Oli kaikenlaisia tämmöisiä vapaan kulttuurin paikkoja, joihin liittyy tiettyjä ongelmia. Ja haluttiin yhteistyössä sit muun muassa talonvaltausliikkeen kanssa tehdä jotain tälle asialle. Eli luoda just niitä rakenteita, niitä konkreettisia paikkoja kulttuuritoiminnalle. Ja koska taiteeseen ja kulttuuriin on aina perinteisesti kuullut just tämä vastakkainasettelu, mitä mainittiin myös tämän tapahtuman kuvauksessa, niin me koettiin, että tämä on aika hyvä tapa tuoda nämä asiat esille just tällaisen vastahankkeen muodossa tavallaan. Ja se toimi minusta aika hyvin, saatiin silloin aika paljon huomiota näillä ongelmilla. Ja on toteutunut kyllä, sanoisin, aika erinomaisesti just tämän verkostojen luominen. Tilakysymyksessä on edelleen suuria ongelmia. Nyt on muun muassa myös aurinkotehdas katoamassa. Se on ollut nyt tänä vuonna ainakin hyvin keskeinen paikka. Ja, mutta esimerkiksi Taideslummi on sellainen projekti, mitä aloitettiin muistaakseni 2007 ekan kerran. Ja se elää edelleen. Huomenna on suunnittelukokous tälle vuodelle. Ja se on just luonut tällaisia verkostoja ja yksittäisiä tapahtumia aivan mukavasti. Et sanoisin, että on ollut erittäin antoisa ja onnistunut projekti. Tapanikin, miltä vuosi 2011 näytti sun? Joo, kun tässä tuotiin tämä vastakkainasettelu, niin runoilija tietenkin joutuu koko ajan olemaan vastakkain koko muun maailman kanssa. Että hän katselee asioita omasta egoistisesta, individualistisesta näkökulmastaan. Et sikäli mulla on ollut tosi naista, että mä oon ikään kuin tasapainottanut tämän virallisen taiteen ja epävirallisen taiteen välimaastossa ja luiskahdellut välillä molemmille puolille. Tietenkin mä haluaisin tällaisen asian tuoda esiin, kun kulttuuripääkaupunkivuosi tuli, niin saman aikaan, se oli sattuma, että saman aikaan kirjastoverkkoa hieman supistettiin, tai niin kuin virallinen kieli sanoi, sitä tehostettiin. Se tarkoittaa siis, että on vähemmän kirjastoja oikeasti. Samoin klubi TVO lähti saman aikaan. Joku sanoi, että okei, mutta eihän ne kirjastoilla ja TVO-klubilla ole mitään tekemistä kulttuuripääkaupunkivuoden kanssa. Tämähän se ongelma on, miksi niillä ei ole. Sehän pitäisi olla nimenomaan näin, että kaikki kestävä taide, kun puhutaan vuosikymmenistä, vuosista, vuosisadoista eteenpäin, se lähtee aina ruohonjuuritasolta. Ajatellaan vaikka Picassoa tai ketä tahansa elokuvantekijää tai rockbändiä tai kirjailijaa tai kulttuurituottajaa. Se lähtee aina ruohonjuuritasolta,
nyt tavallaan sitä ruohonjuuritasoa ei oikeasti ollut olemassa kulttuuripääkaupunkivuonna. Ja tämä oli mun mielestä se ongelma. Se oli hyvännäköinen vuoden ilotulitus, mikä tapahtui, mutta saman aikaan se olisi voinut olla myös semmoinen taiteen tulva, niin kuin vesi, joka menee kaikkiin pieniinkin koloihin. Mutta ihan sitä se ei pystynyt olemaan. Mä olin toki hyvin iloinen, että Turku sai sen kulttuuripääkaupunkivuoden, eikä Tampere tai Oulu. Se on ollut vielä hullumpaa, koska Turku on kuitenkin ollut paras kaupunki. Siksi mä asun täällä. Ja mä oon muuttanut Berliiniin niin kuin Jussi Ville-Sutinen. Mutta miksi tyytyä keskinkertaiseen? Aina täytyy pyrkiä vielä parempaan. Tästä ei olla kuin samaa mieltä, aina pitää pyrkiä vielä parempaan. Muistan, kun tulin töihin toukokuun puolessa välissä 2008, oli toimisto, johon menin ja sitten siellä oli ihmisiä, jotka oli olleet mukana, pääosin olleet mukana valmistelemassa sitä hakemusta. Ja mistä ne puhui? Puhui siitä, että nyt on tämmöinen alakulttuuripääkaupunki. Mä vähän ihmettelin, että siis sillä tavalla ihmettelin, että mitäs se meille kuuluu, koska. Minä ajattelin näin, että pitää olla autonomista ja tämän niin kuin, toimiston ulkopuolella olevaa toimintaa. Jos aikoo olla autonominen, niin silloin meihin siinä toimistossa ei paljon kannata sekaantua. Koska kun me tulemme sinne niin kuin, sillä systeemillä, jossa on erilaisia menettelytapoja, hakuja, rahoitusta, raportointia, tuotantokoordinaattoreita, ties mitä, niin silloin autonomiaa, josta ei ole enää tietoakaan. Ja minä ainakin koen tässä kaupungissa ylivoimaisesti kiinnostavimpana niin kun asiana on se, että täällä on aina ollut vastakulttuureja ja alakulttuureja. Ihan kaikilla aloilla. Tämä tarkoittaa, että tämä on ihan oikeasti jonkunlainen urbaani kaupunki, koska minulle siis se, että nousee koko ajan vastavoimia, edustaa nimenomaan aitoa kaupunkia. Ja se näkyy vaikka, siis näkyy runoudessa, näkyy kuvataiteessa, näkyy musiikissa, näkyy vaikka missä. Ja siinä on mielenkiintoinen tilanne, kun koko ajan on olemassa tällainen niin kuin highbrow, bourgeois kulttuuri siellä jossain ja sitten on olemassa vastakulttuuri. Ja tavallaan se, ne kuitenkin jotenkin ruokkii toisiaan. Niin kuin sä sanoit, niin se mikä on ollut ruohonjuurta, niin se sitten nousee. Ja se rikastuttaa sitä, mikä on ollut aiemmin se ikään kuin hyväksytty se ja niin edelleen. Ja minusta niin se menee. Ja siinä mielessä niin mä olin pelkästään tyytyväinen, että täällä on olemassa joku alakulttuuri. Mä en ollenkaan ymmärtänyt sitä keskustelua, jota käytiin siinä toimistossa silloin. Ja kyllä se sitten loppui, kun piti ryhtyä tekemään ihan oikeasti töitä, niin silloin oli ihan riittävästi sitä. Kysynyt täytyy sanoa jotain, niin hänhän yrittää ostaa sut täysin. Ei, yritän nimenomaan pitää riittävää etäisyyttä, ehdottomasti. Ja se on minusta ihan olennaista, että pitää olla. Minusta täytyy sanoa vielä sen verran, että minusta olisi ollut kamalaa. Jos olisi ollut sellainen Euroopan kulttuuripääkaupunki Turussa, jossa ei olisi näkynyt autonomista kritiikkiä. Se vasta kuollut olisi ollut. Mä oikeastaan voisin kysyä tästä, että tuli hän nyt Kein Sevon puheenvuoron myötä. Mitä muuten olisit tehnyt, jos olisit saanut käyttöön saman rahan kuin hän sai? Mä olisin just ainakin käyttänyt enemmän näiden rakenteiden. Siis fyysisten? Joo, siis fyysisten ja sitten niinku keskittynyt siihen turkulaiseen kulttuuriin ja siihen, mitä on jo olemassa tavallaan ja niinku tuonut esille enemmän sitä. Et ei niinku välttämättä tilannut tällaisia niinku spektaakkelimaisia esityksiä tai mitään vastaavaa, kokeillut niinku luoda aivan uusia asioita, vaan niinku
keskittynyt esimerkiksi juuri enemmän taideakatemian tarjontaan ja siihen olemassa olevaan. Se on vaan niin, että sillä ei olisi ikinä tullut kulttuuripääkaupungiksi. Ei ole saanut sitä rahaa. Joo, Se on niin kuin, ongelma. semmoinen ongelma siinä on. Ja mutta on kuitenkin tyytyväinen siihen, että täällä ei pyritty siivoamaan, kuten sanoit, että tämä on luonut sitten tämmöistä tavallaan vastavuoroisuutta, että ei pyritty siivoamaan tätä aluekulttuuria maton alle, niin kuin kävi esimerkiksi, oliko se Dublinissa vai missä se oli, että pyrittiin niin antaa kaupungista sellaista kuvaa, että sellaista aluekulttuuria ei olisi olemassa. Et tietenkin niin kuin vastavuoroisuutta olisi voinut olla niin kuin enemmänkin, mutta toisaalta tämä niin kuin teidän sit tavallaan autonominen suhtautuminen, autonominen asema ja meidän autonominen asema niin oli ihan hyväksyttävä ratkaisu sekin. Ja hän niin kuin kohtasi kyllä siinä elokuvassa, jossa sä olit paljon mukana. Et siinä se näkyy se kokonaisuus tavallaan. Siis sekä Missä elokuvassa? Taistelu Turussa. Niin, joo. Oliko se kulttuuripääkaupunki-hanke? Joo, oli. Tämä on hyvä elokuva. Se oli Miten te tollain nyt menitte tekemään? Niin. Se oli tärkeä elokuva. Mulla on kommentti täällä. Mä oon Mikko Paukka, mä oon noin 52-vuotias noin arviolta taidemaalari. Mä oon tehnyt Nuoria lupaa. toistaiseksi, koska mulla vanhemmat etabloituneet saavat enemmän rahaa kuin nuoret ja lupaavat. Mä kuulun tähän nuoret ja lupaavat otsikko. Mutta eli mä nyt on kuitenkin käyttökalustona seurannut turkulaista taide-elämää 25 vuotta. Ja mä olin eräässä yhteydessä, jota mä en nyt tässä kohtaa tule sanomaan, mutta jokainen se sitten rivien välistä joskus lukee, mutta antaa sen olla. Halusin antaa julkista tunnustusta Taideslummille, koska en sen takia, koska mä en oikein tajunnut, että tämä on alakulttuuripääkaupunki, koska mä satun olemaan muutamia vuosia muualla ja vähän niin kuin ollut tiennyt, missä mennään. Ja mä innostun tästä Taideslummin projektista tuolla Puolalan puistossa. Niin kuin se poikkitaiteessa on hirveän jännä, siinä mentiin niin kuin tämmöisellä avantgarde-materiaaleilla ja siinä on niin hyvin paljon niin aspekteja, jotka mun mielestä niin ansaitsi kannustusta. Sitten siinä oli vielä vieressä oli sitten Viron taide, mikä niin kuin oli siis tavallaan niin kuin täydellinen kontrasti tähän Viron Stalinin aikaisen taiteeseen. Se sijainti oli just se oli erittäin hyvin harkittu. Mä innostuin tästä ja halusin antaa julkista tunnustusta. Tässä kohtaa tuli sitten niin pahasti pataan, että mä oon pitänyt suuni kiinni sen jälkeen itse asiassa tähän saakka. Siinä en nyt sano, että käytettiin keinoja uhkailu kiristys, mutta niin kuin hyvin pitkälle painostettiin näiden 2011 säätiön hallituksen jäsenten taholta, että tämmöistä temppua me ei tulla tekemään. Mä koin sen erittäin ikävänä. Toisaalta mä koin sen myös erittäin ikävänä, että meillä on kulttuuripääkaupunki-hanke, jossa niin nämä hankkeen toimijat niin ryhtyvät. Siis mä pidän sitä edelleenkin. Turun Sanomissa oli, että toivomus, että tätä ei kritisoida, tätä hanketta, niin kuin ei kritisoitukaan. Missä oli ainoastaan tämä niin kuin teidän tämä prokkis, mikä on ollut niin kriittinen. Mutta niin tästä ainuttakaan taidenäyttely, taideteosta, siihen ei tullut koskaan milloinkaan niin kutsuttua kriittistä aspektia, mikä tämä on taide. Yleisö ei keskustelu myöskään. Eli niin kuin, tältä sektorilta, mistä puhutaan nyt, mä puhun niin kuin tästä, niin kuin, mikä on hienoa, että ja te puhutte tästä, että tämä on toivomus. Mutta käytännön elämässä me mentiin aika pitkälle niin kuin täysin toiseen suuntaan. Mä koin olla niin lähinnä niin kuin, miten sanon, että jos ostetaan väärillä varpailla, tietenkin tämä on niin kuin vapaa maa, että kyllähän mä olisin tietenkin voinut mennä lujemmin siinä asiassa eteenpäin, mutta tässä on myös tämmöinen leikki, mitä leikitään, että näin, haasta sitten riitä väärien henkilöiden kanssa. Esimerkiksi muut puuttuu, niin kuin tämä Taideslummin, teillä on kuitenkin yhteisö, joka tukee sitä. Mulla ei ole tämmöistä loistavasta yhteisöä, joka sanoo, että ole sä sitä mieltä, kyllä me sun takana seisotaan, että sä voit, mä en niin kuin tavallaan voinut tehdä sitä. Tämä pidän erittäin, niin kuin, on muutakin sanottava tästä, mutta että tässä kohtaa hyvin hankalana asiana kulttuuripääkaupunkihankkeen kannalta. Kysymys on niin kuin tämmöisestä, taiteilijalla on ollut ilmaisuvapaus, mutta niin mulle kansalaisena mielipiteenvapaus. Ja se, että mä niin kuin tietyssä asiantuntijatehtävässä ryhdytään painostamaan tällä tavalla, mä koen sen niin kuin
aika niin kuin tylppänä toimintana. Mä luulen tietäväni suurin piirtein, mistä Mikko Parkkula puhuu. Että tietenkin mä itse olen runoilija ja toimin kirjallisella kentällä, että en tiedä onko se pelkästään kulttuurin pääkaupunkivuoden ongelma vai sitten poliittisten apurahojen, jotka kaupungissa jakaa rahaa ja vaikutusvalta niiden, niin luulenpa tietäväni mistä puhut. Mitä Keija Aleksis ajatuksia herää tästä keskustelusta? Minusta se on tärkeää ja mä koen asian niin, että Mikko ja me ollaan kavereita. Niin ollaan. Ja me ei olla puhuttu tästä asiasta koskaan. Mä en puhunut sitä, koska mä oon ollut hiljaa tähän saakka. Kerta kaikkiaan. Siinä on niin tämä poliittinen, nyt eletään vuotta 2013, että tämä asian niin tuominen tällä foorumilla esille. Mä olin 2012 sanonut, mä kirjoittelen yleisöosastoja ja kaikkea. Mä en koskaan antanut julkista kommenttia tästä, mikä mun olisi ollut erittäin helppokin tehdä. En myöskään 2011 säätiöllä, että mä oon niin pitänyt tämän mölyn mahassa. Nyt kun aika on mennyt sen verran, koska kyllä mä silloinkin jo tiesin, että kyllä mä joskus tulen sanomaan tästä asiasta. Ei se ole niin yksinkertaista, että Jos sun Mikko tulla tänne istumaan. ei ole hyvä, että täällä on yleisö. Se on hyvä ja se on hyvä, että yleisö osallistuu ja puhuu minusta. Joo, minä olisin henkilökohtaisesti kyllä olisin ollut sitä mieltä, että moni asia olisi pitänyt tehdä toisin. Et se on ihan selvä. Silloin kun tulee tällaisen organisaation, niin on tietysti, ja mä tiesin sen, että siinä on niin kuin, jos mikään, niin tämä on semmoinen paha paikka, jossa on todellakin niin kuin ristipaineessa. Mä tiesin sen, kun mä siihen ryhdyin. Että tämän pahemmin niin kuin ei oikeastaan voi ollakaan, koska siinä on niin kuin kaikki on vastakkain jossain asioissa, eri asioissa ja niin poispäin. Myöskin esimerkiksi nämä julkisen hallinnon tasot, niillä on eri intressejä. Sitten on taiteilijayhteisössä on erittäin paljon erilaisia intressejä. Ihan niin kuin henkkohtaisesti vähän niin kuin jokaisella on oma näkemys ja niin se tietysti pitää olla. Koska muuten varmaankaan ei taidetta voi tehdäkään, jos ei ole näkemystä ja niin poispäin. Mutta sitten näkyy niin kuin järjestöjen välillä ja niin edelleen. Sitten on kaikenlaiset teatterit ja taidemuseot sun muut, jotka kilpailee keskenään yleisöistä ja rahoista ja ties mitä. Ja jollain tavalla niin tietysti se yksi niin kuin hankala asia tässä prosessissa oli se tapa, millä otettiin niin kuin toimintaa, hankkeita siihen ohjelmaan. Se oli erittäin hankala prosessi. Se johti siihen, kun oli vain yksi kappale hakua. Esimerkiksi Tallinnassa oli jatkuva haku pitkän ajan ja sitten otettiin koko ajan vähän sisään. Se olisi minusta ollut ensinnäkin parempi. Toiseksi siellä oli myöskin tällainen, oliko se nyt nimeltä taiteellinen neuvosto tai jotain, missä oli eri alojen taiteilijoita. Niin nimeltä mainittuja ja tunnettuja ja arvostettuja, joiden kautta kulki kaikki esitykset kaikista hankkeista, joita otettiin ohjelmaan. Meillä se oli liian niin kuin, paljon nimettömien ikään kuin asiantuntijoiden tai ihmisten tekemiä ratkaisuja. Mä en pitänyt sitä silloin hyvänä, en pidä edelleenkään hyvänä, mutta niin se oli. Ja mä en pystynyt siihen vaikuttamaan sen enempää, kun että se meni sillä tavalla. Onneksi hallituksessa oli joitain varsin niin kuin avomielisiä ja hyviä ihmisiä, jotka jotka kylläkin sitten niin kuin käänsi monia asioita parempaan suuntaan. Mutta minusta siinä uhkasi alkuvaiheessa tulla varsin tasapaksua tavaraa. Oli poikkeuksia toki, mutta kun kaikki meni ikään kuin poikki, paitsi jotkut kansainväliset highlightit poikki siinä sen ensimmäisen julkisen haun kautta, niin se on selvää, että kun moni taiteilija, joka keksii myöhemmin jonkun hyvän idean,
tai muu organisaatio ja niin edelleen, kun ne rupeaa vähän sitä heräämään siihen, että mitä tämä nyt saattaisi olla ja niin edelleen. Ja siihen ei löytynyt riittävästi niin kuin teitä. Että joku esimerkiksi tyyppiä Kai Chydenius, joka mä tunnen hyvin, tuli juttelemaan mukaan ja sanoi, että mä voisin säveltää turkulaisista runoilijoista suomeksi ja ruotsiksi, suomen ja ruotsinkielistä runoutta, niin mä voisin säveltää niin kuin koko sen kaaren kahdella kielellä alkaen tuohon keskiaika tai sinne päin tai 1600-luku ja tähän päivään ja tehdä siitä niin kuin tämmöinen konsertti. No tämä ei enää ollut mahdollista, koska meillä oli avoin hako jo mennyt umpeen ja Chydenius nyt ei ollut sattunut hakemaan. Ja niin edelleen. Siis tämä on yksi yksittäinen esimerkki, mutta mua nolotti, koska sehän olisi ollut eräänlainen myöskin niin kuin pysyvä, tämä on vain yksi esimerkki, eräänlainen yksi pysyvä tulos, joka olisi jäänyt, siis sellaista sävellettyä runoutta. Ja niin edelleen. Paljon sellaista tapahtui, joka johtui siitä, että se prosessi oli löyty kiinni sellaiseksi kuin se oli, mikä oli tapahtunut jo 2007. Ja siihen ei ollut mahdollista puuttua. Eli siis, tässä välissä mä kysyn yleisöltä, että kuinka moni täällä paikalla olijoista on hakenut siinä avoimessa haussa esittänyt jonkunlaisen projekti-idean. Okei, kiitos. Kuinka moni teistä pääsi mukaan tähän itse hankkeeseen? ei näy enää käsiä. Tapanikin, haitteko teette hakenut mukaan? Mulla oli sellainen tilanne, että mä julkaisin kootut runot 2009 keväällä. Ja nautin siitä vuodesta, mikä on sen jälkeen, kun kirja tullut ulos, että tulee kulttuuripääkaupunkivuosia ja muuta, että olen nyt hauska katsoa ja seurata sitä hommaa, mitä kaikkea mahtavaa tulee kirjallisuuden saralta muun muassa. Mä hämmästyin, kun ei tullut mitään. Sitten otettiin yhteyttä kulttuuripääkaupunkivuoden hakuja, että muut oli jo ohi sitten, että meillä on yksi sellainen iso seminaari tekeillä, valtakunnallinen runoseminaari, että olisiko vielä jälkikäteen kiinnostunut kulttuuripääkaupunkivuosi. Siis sieltä tuli sitten vastaus kyllä, että kyllä voi tulla mukaan siihen sitten omalla panoksellaan. Että 2011 oli omalla aika pienellä panoksella mukana sitten semmoisessa hankkeessa, mikä toteutettiin 11.11.2011 Turun pääkirjastossa. Mutta mun on helppo nyt olla puhumassa täällä, koska ei voi sanoa, että olisin reputtanut mitään. Päinvastoin jälkikäteen ilmoittanut, että pääsin vielä nauttimaan 200 euron tuesta, jolla saatiin yksi esiintyjä Ranskasta siihen seminaariin. Joo, kirjallisuus loisti aika paljon poissaololla. Burning Bridge taisi olla melkein ainoita hankkeita. Sitten oli yhdessä Suomen kirjailijaliiton kanssa mä olin melkein jokaisen. Mä olen kirjaliiton jäsen, muistaakseni siellä ei kyllä ei ollut mitään juurikaan kirjaliiton kanssa. On. Oli luentoja, näin kirjani on syntynyt. Okei, mutta kirjasto oli varmaan siinä kanssa mukana. Ei ollut, se oli yliopistolla, se oli vain kirjailijaliitto ja säätiö ja siellä oli aina 2 kirjailijaa kerralla kertomassa, miten heidän kirjansa ovat syntyneet. Meni täysin ohi. Meni ohi. Täytyy tätä on kirjoisten jäseniä. Se oli loistavia ja siitä on tullut kirja. Eli ketkä siinä muuten oli siis järjestänyt? Luettele kaikki ne. Siis 2011 siis kirjailijaliitto ja 2011 ei muita. No yliopisto täytyy olla jossain yliopistolla. Kirjailijaliitto ja me pyydettiin tilat sieltä. Ja sillä tavalla, että ei jouduttu niistä maksamaan sitä. Ja ketä kirjailijoita siellä oli? Voi, siellä oli siis, oliko 18? Ennen kuin sanot mitään, niin mä tiedän, että 2011 säätiön edustaja oli ruotsinkielinen. Oliko kuinka monta ruotsinkielistä ja suomenkielistä suhde? Enemmän oli toki suomenkielisiä, mutta oli siis Claes Andersson ja sellaisia joitain. Mutta se oli kyllä erittäin minusta hyvä ja kiinnostavaa. Joo, en rupea kinaamaan, mutta täytyy sanoa, että on mennyt kyllä ihan ohi. Joo. Tämä oli yleisöltä tulossa. Joo, kyllä. Vähän semmoinen... Esittele itsesi vielä, Robert. Niin, mä olen turkulainen runoilija myöskin, sammakolla. Tosiaan niin kuin vähän yleisempi kysymys siihen ja ehkä niin kuin sulle, ketä vastaat, tai vastasit silloin tästä alakulttuurihankkeesta. Niin mun mielestä jotenkin kun puhutaan niin kuin alakulttuuripääkaupungista tai taideslummista tai vastaavista tapahtumista, niin se vastakkainasettelu, minkä sä tässä niin kuin sun alustuksessa
mainitsit, niin mun mielestä se tuntuu siis jotenkin hyvin teennäiseltä usein. Et jos esim. Mietitään Tapani Kinnusta tässä näin, niin Kinnunen voi varmaan ihan yhtä hyvin esiintyä niin kuin kulttuuripääkaupungin virallisessa tapahtumassa, kun hän voi esiintyä jossain TVO-punkkeikalla lämpärinä, silloin kun TVO nyt vielä oli. Mutta tavallaan, että jos lähdetään tekemään esimerkiksi, mikä niin kuin Taideslummissa mun mielestä on ollut ongelmana, nimenomaan niin kuin tosi vahvaa alakulttuuria ja undergroundia, ja tämä on semmoinen juttu, mitä kukaan ei halua niin minnekään, että nyt lähdetään niin vahvasti tekemään undergroundia, niin silloin se underground menee ehkä sille tasolle, että mä en itse niin kuin enää puhuisi mistään taideslummista siinä kohtaa, koska siinä kohtaa ei saada niin kuin sen tasoisia tekijöitä sinne, että sitä olisi oikeasti mielenkiintoista mennä katsomaan. Niin sen takia mä mietin, että minkä takia se pitää niin kuin alakulttuuriympäristöissä olla niin kuin aina jotenkin lähtökohtana se, että nyt lähdetään lähtökohtaisesti tekemään tosi underground juttua. Että jos me esimerkiksi mietitään, niin millaisessa ympäristössä me ollaan täällä Kirjakaapilassa ja minkälaisia ihmisiä on tullut kuuntelemaan tänne. Tämä on aika undergroundia muuten. Aika undergroundia, mutta samalla siinä näkyy niin kuin molempi kirjo niin kuin tavallaan. Tekin olette täällä molemmat. Nyt annetaan Aleksille Voisin vastata ensin tähän sen hankkeen edustajalle. Onko alakulttuuri vuoksi? Alakulttuuri oli tässä hankkeessa lähinnä semmoinen retorinen keino tavallaan, että haettiin just nimenomaan tätä alakulttuuria, koska se on perinteisesti ollut tämän vastakkainasettelun ytimessä, että kun tämä säätiö selkeästi lähti hakemaan jotain aivan muuta, jotain niin kuin just sä mainitsit highbrow-kulttuuria. Niin en sanonut, että me nyt sitä yksin haettiin. Me haettiin sitäkin ja paljon muutakin. Joo, niin tietenkin, mutta kuitenkin sai helposti semmoisen kuvan, kun vaikka luki sitä hakemusta. Mutta kuitenkin me lähdettiin sit niinku miettimään jotain aivan erilaista. Ja meillä oli myös ongelmia sen alakulttuurikäsitteen kanssa. Siis se oli meille kyllä hyvin laaja, että mietittiin, että onko se meille ongelma, jos joku opera-laulaja vaikka haluaa esiintyä taideslummilla, että todettiin, että ei ole. Että se alakulttuuri on siinä mielessä tosi semmoinen joustava käsite. Ja kuka tahansa voi tehdä kulttuuria, niin kuka tahansa voi tehdä alakulttuuria tai niin kuin tavallaan omaksuu sitä termiä. Että se on aina kun lähdetään keskustelemaan tällaisista termeistä, niin syntyy just ongelmia. Mutta oliko taideslummilla sitten mitään muuta tarjottavaa kuin vaan se, että nyt ollaan tosi erikoisia ja tosi underground? Oli vaikka mitä ja se on just niinku kun tehdään tällaista niinku tavallaan anarkistista kulttuuria, eli niinku omaehtoista, niin on aina tietenkin se riski, että ei saada niinku hyviä esiintyjiä, ei saada niinku sitä oikeanlaista kulttuuria, mutta on pakko ottaa se riski. Tapani Kinnunen sieltä. Joo. Olen ollut taideslummissa esiintymässä läänintaiteilijana. Aikoinaan ollut Tomi Parkko on ollut esiintymässä, Juha Kulmala, Jarkko Lainipalkinto on ollut esiintymässä, Esa Hirvonen on ollut esiintymässä. Että kyllä siellä on ollut näitä vierailu koko ajan. Sitä mä en tiedä, onko ollut Jenni Haukia esiintymässä, mutta kaikki muut on ollut niinku hyvin epätasoista, sanoisin, ja se on just taideslummin niinku mahtavin puoli. Että niinku kuka tahansa on tervetullut luomaan kulttuuria. Niin, mä en siitä, että oliko undergroundi vai ei, niin kyllähän se, että mulle sanotaan, että sulkiin, niin kyllä se tarkoittaa, että se on ehdottomasti että kaikki alakulttuuri- ja undergroundin kriteerit, koska tämä tulee niin kuin ylhäältä sanonta. Ja sitten toisaalta, niin kuin, että onko siinä sitten tämä taideslummi juttu, niin se oli niin kiinnostavaa taiteellisesti, mä oon erittäin puristi sitten niin kuin henkilökohtaisesti, niin mä menin katsomaan ja tykkäsin näkemästäni ja kuuntelemasta. Ja 30 vuoden taideseurantakokemuksella se oli edelleenkin, niin kun puhun taiden nautinnosta. Sitten mä haluan puhua tuosta pikkusen pari sanaa tästä, mitä Kei sanoi tästä organisaatiosta, koska tämähän oli itse asiassa
hän on tullut mukaan sinne kesken kisoja. Jos joku sattuu lukemaan tämä EU-raportin, mikä tuli tästä, kun Turku sai tämän. Virkamiehet arvioivat, että Turun hankkeen suurin ongelma on se, että puuttuu taiteellinen kvalitatiivinen arvio siitä hankkeesta, hankehausta, mikä osoittautui, että kun te sanotte nyt, että siellä haetaan Haiprota tuolla kulttuuripääkaupungissa, että kauhean vähän sitä sitten kuitenkin lopulta niin kuin tavoitettiin. Että se oli siellä muutamia niin kuin tanssin puolella Tero Saarena loistavaa, mutta sitten niin mun omalla alalla niin se olisi niin kuin kuitenkin tarvinnut, jos nyt mä ajattelin tällä, niin olisi ollut hienoa, että niin kuin Taideslummilla olisi ollut niin kuin haastetta, että olisi ollut niin kuin todella semmoinen isot ja tämän tyyppiset näyttävät tapahtumat, niin sitä ei ollut. Että aika pitkälle niin Taideslummin profiili oli, ja tämä alakulttuuripääkaupunkihankkeen profiili on olla nimenomaan ruohonjuuressa kiinni. Ja tähän samaan niin kuin sosiaalisen kenttään tuli myös niin kuin tavallaan tämä suurin osa siitä 2011 hankkeesta. Et toimitti tavallaan pikkusen niin kuin samalla sektorilla kuitenkin loppujen lopuksi, että tavoittelette niin kuin tämmöistä miten mä sanoisin, lähellä kansaa olevia systeemejä, joihin voi helppo osallistua niin kuin matalan kynnyksen juttu. Se niin kuin hallitsi tätä toimintaa ja no ei siinä mitään, sillähän tuli ihan paljon ihan hauska, mutta minä olisin henkilökohtaisesti kaivannut 2 kappaletta korkean kynnyksen juttuja. Kiitos. Niin, mulla oli ihan vaan lyhyt kommentti tuohon niin kuin ajatukseen siitä, että Taideslummilla ei ole niin kuin jotenkin tietyn tasosta sisältöä ollut. Mun mielestä siinä on just ollut ihastuttavaa se, että siellä ei ole ollut mitään kulttuuripoliisia päättämässä, että mikä on se taso ja mikä on sitä oikeanlaista ja tarpeeksi tasokasta kulttuuria, vaan se on nimenomaan ollut semmoinen foorumi ja areena, jonne kuka tahansa on saattanut tulla vaikka ensimmäistä kertaa lausumaan runoja ääneen. Ja sitten siellä on myös ollut, niin kuin Tapani sanoi, niin monia tämmöisiä periaatteessa ihan nimiäkin. Ja mä esimerkiksi just silloin 2008 pidin valtavasti siitä, kun Nukketeatteriryhmä Kuuma Poikanen kävi jotkut keskeeräisen esityksensä harjoitukset pitää siellä. Et eihän sen tarvitse olla niin kuin valmista, sen ei tarvitse olla hiottua ja periaatteessa kelle tahansa avoin areena tietyssä maantieteellisessä paikassa ja tietyn määrän päiviä. Joo, no on kans mun mielestä Taideslummista hyvin kyseenalaistaa sen, että eihän taide mitään kilpailua ole, tai sen tarvitse olla mitään kilpailua. Ja semmoisen taidekäsityksen se kyseenalaistaa myös, että onko taide jotain, niin, miksi kilpailu pitää levittää kaikkea. Ja mun mielestä Taideslummilla on ollut hyvä fiilis aina, ja mun mielestä se on tärkeintä, että se tarvitse olla semmoista pinnistämistä, että nyt näytän, että olen nyt niin kuin ylitän kynnyksen, ja vaan sillä lailla, että siellä voi syntyä spontaanisti jotain. Ja sitten ihmiset niin kuin spontaanisti ja siinä niin kuin, se mahdollistaa paljon enemmän kuin se, että niin en mä edes ymmärrä mikä se taso on. Mä tiedän, en mä tajua sitä juttua. Mulla on vissiin ihan erilainen taidekäsitys tai käsitys tuossa asiasta. Mun mielestä mä voin... Niin, okei. Keiltä tähän kommentti vielä, sitten seuraavan kysymyksen. Joo, Tommi Varkkonenhan, mitä tulee näihin kirjallisiin hankkeisiin, niin hänhän oli keskeisesti vetämässä tätä runomuotokuvat-hanketta, jossa tehtiin runomuotokuvia vanhainkodeissa, sairaaloiden pitkäaikaisosastoilla, läänin vankilassa, vangeista ja niin poispäin. Siis se ryhmä, Tapiri, teki näitä runomuotokuvia ja sitten se perustui niinku siihen, niin kuin sä varmaan tiedät, semmoisen kohtaamiseen, että oltiin niinku vähintään puoli tuntia niinku kohdakkain ja niillä runomuotokuvilla tehtiin ikään kuin näkyväksi se ihminen, esimerkiksi se vanki, muuna kuin, joka muuten oli numerona, niin hänestä tuli indiviidi, hänestä tuli ihminen toisella tavalla ja sitten luovutettiin ne runot sitten sille ihmiselle. Ja se oli esimerkiksi juttu, jota moni arvosti kovasti esimerkiksi vanhainkodeissa
Vangeista en tiedä, mutta vangin vartijos piti sitä erittäin hyvää juttua. Se olisi pitänyt myös jatkaa siellä, että 2011 säätiön edustajista olisi tehty runomutkua. Joistain taidettiin tehdäkin. Joo, mutta... Minustakin tehtiin jo. Okei, joo. Mutta se oli siis kirjallinen ja minusta se oli hyvä. Mutta minusta Mikko on oikeassa siinä, että hyvin paljon siitä, mitä tehtiin, oli sellaista, joka oli tällaisen hyvin matalan kynnyksen. Ja sellaista, jossa oli tyyppiä klaffi, jossa jokainen sai tehdä omia elokuviaan ja ties nyt mitä. Ja just nämä tietysti tavallaan hyvin korkeasti ammattitaitoa vaativaa, mutta toisaalta ei välttämättä kulttuurisesti niin kuin loistavia taidesaavutuksia seurannut tästä kuvahankkeesta, jossa ensin koulutettiin vanhainkotien ja sairaaloiden pitkäaikaisosastoilla olevaa henkilöstöä keskustelemaan kulttuurista ihmisten kanssa, vanhusten kanssa. Ja sen jälkeen koulutettiin taiteilijoita, ryhmätaiteilijoita, jotka meni sitten, tehtiin kulttuurisuunnitelmat. Siis se oli se idea, yhdessä kahden ihmisen, yksi hoitaja ja yksi ihminen teki yhdessä sen ihmisen kulttuurisuunnitelman, joka liitettiin siihen sähköiseen hoitosuunnitelmaan, joka oli siinä. Ja sitten koulutettiin taiteilijoita, jotka meni niihin paikkoihin ja siis saivat tietää niin kuin sen organisaation, sairaalan tai muun kautta, että minkä alan taiteilijoita siellä nyt tarvitaan, että voidaan panna toimeen ne suunnitelmat. Ja se synnytti paljon hyviä asioita oikeasti. Mutta siitä ei tietysti mitään erityisen suuria taide-elämyksiä tullut muille kuin ehkä niille ihmisille, jotka sitä teki. Ja tämän tapaista oli paljon ja minä pidän sitä hyvänä. Minä pidän sitä oikein erinomaisen hyvänä, vaikka se ei näkynyt niin kuin ulospäin juurikaan. Mutta sekin on sellaista, jossa voi parhaimmillaan syntyä jotain hyvää. Nyt syntyi muun muassa sitä, että lääkitystä voitiin vähentää, ihmisiä virkistyi, dementoituneet ryhtyi puhumaan ja niin edelleen. Se oli vähän semmoinen niin kuin herätysliikkeen juttu. Taiteilijoiden lääkitystä lisättiin. Ja se jatkuu tällä hetkellä. Niin, että se on Varsinais-Suomen taidetoimikunta, jonka hoivissa niiden taiteilijoiden koulutus on tällä hetkellä. Ja siinä on Suvi Aarniota ja siis Kaimasi ja muita sellaisia, jotka on mukana siinä ja monia muita. Kyllä mä tiedän tästä. Joo, hei, mä oon Mari Puukkanen, mä oon tekemässä väitöskirjaa anarkistisesta toiminnasta Suomessa ja mä olin myös tuolla 2011 vuonna havainnoimassa taideslummia. Ja ehkä mä haluaisin vähän myös kyseenalaistaa sitä ajatusta, että kun mennään puistoon järjestämään joku taideslummi, että se on niin kuin kaikille avoin, kun ollaan tällä avoimessa tilassa. Että kyllä niin kuin, siinäkin kuitenkin on niin kuin aika homogeeninen järjestäjäporukka ja osallistujaporukka. Että kyllä se niin kuin, siellä jotenkin alakulttuurikentällä myös pitäisi paljon enemmän niin kuin pohtia sitä, että mistä tämä niin kuin meidän yhteisyys rakentuu ja missä nämä niin kuin rajat on ja tavallaan rikkoa sitä ja yrittää jotenkin aktiivisemmin luoda niitä suhteita. Silloin kun taideslummi... Ei kun mä pitää saada sanoa nyt heti. Taideslummi oli tällä lähettyvillä tässä puistossa. Mä menin sitten yhtenä päivänä, sinne istuskelemaan olemaan ja ajattelin, että minä nyt niin kuin haluan kokea. Mutta siellä kaikki kiersivät minua kaukaa. Kukaan ei jutellut mun kanssa, ei mitään. Mä olin ihan niin kuin... Niin, Ne ei idea, että kaikki tulee samaan paikkaan, vaan se on sillä lailla just, että kaikki voi tehdä omat slumminsa omiin puistoon. Niin mutta tämä onkin ongelma. Jos se on yhteisöllistä ja niin poispäin, ja jos tämä on se, mitä sanotaan taideslummiksi, siinä lukee taideslummi päälle ja niin poispäin, mutta sinne ei voikaan tulla. Siis mua häiritsee lähinnä se, että jos niin sun käsityksen mukaan ensin sä puhut avoimesta kulttuurista, ja sitten taas kun joku muu kun ehkä näyttää samalta tai pukeutuu samalla tavalla kuin sä tai sun frendit, ketkä tekee siellä varmasti hienoa taidetta, niin sit se ei enää olekaan jotenkin yhtä avoin. Niin se, mikä mua niin häiritsee taideslummissa. Nyt mä annan Aleksikselle puheenvuoron. Onko taideslummi näennäisavoin?
Se on sellainen ongelma, mistä me ollaan puhuttu hyvin paljon just näiden järjestämisessä. Mä en ole nyt viime vuosina ollut mukana järjestämässä, mutta olin silloin 3 kertaa. Ja puhuttiin just siitä, että se niinku ehkä on jossain määrin pois sulkeva, koska siellä liikkuu ihmisiä, jotka niinku pukeutuu tietyllä tavalla, käyttäytyy tietyllä tavalla. Ja meidän ratkaisu oli sitten ehkä se, että markkinoitiin niin kuin mahdollisimman laajasti erilaisille ihmisille. Yritettiin niin kuin, tavoittaa kaikenlaisia ihmisiä, mutta tietenkin se ei aina onnistu. Eli tietyt asiat nyt kiinnostaa tietynlaisia ihmisiä. Eli se on ehkä se ongelma tässä. Mitä sä vastaisit Keille, joka on tullut avoimin mielin kokeilemaan sitä ja mitä niillä tapahtunut? Sanoisin, että olisit ottanut niinku Homman 10 haltuun. kaveria mukaan ja vallannut Valkkovan olisin oppinut. Joo. Et sanoisin, että jos yksin lähtee niin saattaa tulla. Siis mullekin on tullut sellainen olo taideslummilla. Mä oon mennyt niinku pukeutuneena niinku Farkuissa, normaalissa farkuissa. Niin, mä oon siis tottunut siihen, että mä menen yksin vaikka minne. Ja se oli mulle yllätys, että kaikki kiersi kaukaa. Mutta nyt minä sanon vielä yhden asian, kun mä kerron nyt sain puheenvuoron. Se koskee tätä, koskettiko joku asia siis, Pakkolaa edelleenkin. Niin minulle hyvin tärkeää oli 3. tilan vastakertomusjuttu, jossa oli esityksiä, siis esittävän taiteen esityksiä, muun muassa tämä brasilialainen nainen on karannut, mutta Kyynel, mitä se nyt on? Siis loistava esitys, jossa oli 2 naista ja muusikkoja. Ne vaihtoi rooleja, ne oli välillä niin kuin mies, nainen ja niin poispäin, vaihtoivat sukupuolta ja roolia ja niin edelleen. Ja se käsitteli niin kuin prostituutiota Brasiliassa, ja hän on siis brasilialainen kirjailija. Loistava, aivan erinomainen. Toinen oli sitten, ja heidän muutkin esitykset, toinen oli sitten tämä John ja Leonor, jossa oli taidetiede, prostituutio, transseksuaalisuus Englannissa, lontoolaisten... Sukupuolisuus. Mitä? Transsukupuolisuus. Transsukupuolisuus, olen ruotsinkielinen. Niin mäkin. Joo, niin taidat olla, joo. No joo, transsukupuolisuus. Joo, aivan oikein. Niin missä perustui kokonaan aitoihin, niin kun tutkija oli mukana lavalla nukketeatteri esiintyjän kanssa. Ja se perustui siis transsukupuolisen miehenä syntyneen prostituoidun oikeudenkäyntiin Lontoossa 1500-luvun lopulla. Loistava esitys, aivan erinomainen. Joitain tällaisia oli, jotka todellakin niin kuin vei mukanaan. Joo, niin mä olisin mielelläni tietysti vielä enemmän sellaisia nähnyt. Mä en tiedä, että itse saattoi olla, mutta mä en ehtinyt kaikkiin. Nyt mä kysyn teille seuraavan kysymyksen. Kun sanotaan, että kulttuuripääkaupunkihanketta on arvosteltu siitä, että on ilotulitusta ja spektaakkelia ja niin edelleen. Alakulttuuripääkaupunkia arvostellaan siitä, että teillä on joku spurkumaja, jossa rantojen miehet makaa siellä homehtuneella patjalla. Niin turkulainen taide on varmaan tämä yksi iso asia, mitä kummallakin hankkeella ja ylipäätään Turussa on peräänkuulutettu. Toteutuuko teidän mielestä alakulttuuripääkaupunkihankkeessa ja kulttuuripääkaupunkihankkeessa tämä turkulaisuus nimenomaan? Ja nyt mä annan Kein vastata viimeisenä, koska se on ollut nyt niin paljon äänessä. Tapani. Miksi kutsuitte minua? Turkulaiset runoilijat ja kirjailijat ottivat käsittääkseni lähinnä osaa kulttuuripääkaupunkihankkeeseen katselijoina. Olisitko sä kaivannut enemmän? No, se on sikäli vähän hankala homma, että kirjallisuus ja runous, se ei riipu mistään tietystä vuodesta. Se voi olla Hapinan vuosi, Härän vuosi, Sian vuosi, kulttuuripääkaupunkivuosi. Se jatkuu
jonkun tietyn vuoden jälkeen ja sitä on ollut tiettyä vuotta ennen. Että se ei ole riippuvainen niin tämmöistä pörssisuhdanteista. Että sikäli runous ja kirjallisuus on ongelmallinen. Mä odotin, että siellä on niin jotain mielenkiintoista kirjallisuusjuttu, mutta sitten kun ei ollut ja mä otin yhteyttä siinä, niin siellä kyllä sanottiin rehellisesti, että kirjallisuus on jäänyt vähän jalkoihin tänä vuonna. Että jos jotain vielä tulisi, niin tosiaan on mahdollisuus vielä sinne jotain pitäisi saada. Mutta toisaalta mä oon kiinnostunut myös runouden ja kirjallisuuden ulkopuolella kuvataiteesta, kaikista muista taidemuodoista myös kuin sanataiteesta. Kyllä mä muistan Mikko Paakkolan työtä aiemmilta vuosilta paremmin kuin kulttuuripääkaupunkivuodelta, täytyy tunnustaa. Mulla oli yksi näyttely kulttuuripääkaupunkivuodelta. Se jäi jalkoihin ilotulimuksena. Taisi jäädä, joo. Seuraavaksi mua jäi vähän mietityttämään jo aika aikaisessa vaiheessa, että niinku, mikä on tämä tuikulaisuusaspekti nyt tässä koko kulttuuripääkaupunki-hommassa sekä niinku teidän hankkeessa että meidän hankkeessa. Onko se niinku tuikulaisten tekemää kulttuuria, onko se niinku tuikulaisille suunnattua vai molempia, että sitä yritettiin kovasti miettiä. Ja mun mielestä siinä olisi pitänyt olla näitä molempia mukana. Niin kuin ainakin joistain projekteista sai sen kuvan, että oli lähinnä niin kuin turisteilla suunnattua, että haluttiin niin kuin lisää matkailua. Mutta käytä alakulttuuripääkaupunkia oikeastaan. Virallisesta hankkeesta. Siis meidän oli, musta on niin kuin ihan mahtavaa, että tämä meidän hanke, siis alakulttuuripääkaupunkihanke oli siis tamperelaisen idea alun perin, mutta kuitenkin ne, jotka sitten lähti toteuttamaan, sitä oli turkulaisia pääosin ainakin. Ja siinä tuli aika hyvin esille tämä niinku paikallinen turkulainen alakulttuuri ja tietenkin se oli siinä mielessä myös hyvin turkulainen, että niinku siihen taideslummiin pystyi niinku törmäämään, jos liikkui Turussa ja niinku erilaisiin performansseihin. Ja näin, että siellä niinku turkulaiset oli sekä niinku tekijöinä että kokijoina. Alakulttuuripääkaupunkihanke on voimakkaasti arvostelin nimenomaan kulttuuripääkaupunkihanketta siitä, että sieltä se turkulaisuus puuttuu, mutta olihan siellä siis tosi paljon nimenomaan just turkulaisten parissa tehtävää kulttuuria, niin kuin just nämä, mitä mainitsit äsken, nämä. Teillä oli turkulaisia taiteilijoita tai seudun taiteilijoita tietysti, jotka siinä työskentelee edelleen. Miten sä vastaisit tähän, että kuitenkin ennen kulttuuripääkaupunkivuotta jo on ollut tämä huoli, että nyt vaan isolla rahalla tuodaan näitä ranskalaisia tekijöitä tänne ja kaikki paikalliset tekijät jää jalkoihin. Kävikö näin? Ohjelmaa teki, jos laskee kaikki vapaaehtoiset ja kaikki, siis ei palkalla toimineet mukaan, niin ohjelma teki 23 000 ihmistä, josta oli noin 1000 ulkomaalaisia. Ne tuli 62 maasta. Eli turkulaisten osuus myöskin niissä, jotka jollain tavalla saivat jotain pientä 200 € tai jotain pientä tai isompaa tästä, niin oli toki niin kuin yli 75%. Sitten oli muita suomalaisia ja sitten oli nämä 1000 ulkomaalaista suunnilleen. Se oli se suhde. Mikä se oli suhde budjetista? Mä en pysty sanomaan tätä suoraan, mutta toki oli niin, että mä en tiedä edes pystykö sitä laskemaan, koska yleensä hankkeissa oli sekä ulkomaalaisia että suomalaisia. Ja jokaiselle hankkeelle oli asetettu vaatimus, että sillä pitää olla joku kytkentä tähän seutuun ja siinä pitää olla jotain sellaisia elementtejä, jotka tarkoittaa, että se hyödyntää myöskin tämän seudun kulttuuria pitkällä tähtäimellä. Esimerkiksi nämä englantilaiset, jotka teki avajaiset, niillä oli varjot Turun taideakatemiasta, jotka seurasi jokaista ulkomaalaista toimijaa, jotta ne oppisi sitä osaamista, mitä näillä englantilaisilla oli. Ja siinä oli paitsi ne 1000 koululaista tietysti, jotka oli tehneet näitä semmoisia, mitä ne on, lyktor.
Semmoisia paperisia lyhtyjä, ne on melkein sama sana jo. Niitä lyhtyjä tehneet niitä koulussa ja niin poispäin. Ensin englantilaiset koulutti opettajat tekemään niitä lyhtyjä, sitten opettajat teki lasten kanssa lyhtyjä, niitä oli 1000 ja sitten oli 500 kuorolaista ja oli niitä ja näitä. Ja nämä oli siis turkulaisia, ne harjoitteli yhdessä näiden englantilaisten kanssa ja niin poispäin. Ja kaikilla siis, joka ikisellä hankkeella, jossa oli ulkomaalaisia mukana, oli tällainen vaatimus. Ja minusta se toteutui. Ja täytyy sanoa, että vaikka niin tärkeänä pidänkin, että se tällainen tapahtumien ketju tai prosessi juurrutetaan johonkin paikallisesti, se on aivan olennainen asia, niin auta armias, jos tämä olisi rakennettu yli vain turkulaisten voimiin. Se olisi ollut kauheaa. Että siis ei, nurkkakuntalaisuus on niin pahasta. Siinä pitää ehdottomasti käyttää se mahdollisuus silloin, kun se harvinainen mahdollisuus on, että kollegat voi tehdä yhteistyötä muiden maiden taiteilijoiden ja toimijoiden kanssa. Että se on aidosti kansainvälinen. Se on aivan ehdoton. Se, missä minusta missattiin ja oikein kunnolla oli se, että tämän kaupungin monikulttuurisuus ei tullut ollenkaan riittävästi esille. Ei ollenkaan. Erittäin heikosti. Se tuli hyvin jossain kaupungin osa viikkoa jossain jutuissa ja sitä yritettiin korjata sitten loppuvaiheessa niin, että loppubileissä Logomossa oli paljon tanssiryhmiä ja niin poispäin, jotka tuli loistavia esityksiä, aivan huippuesityksiä, jotka tuli turkulaisten muun siis muualla syntyneiden tai heidän vanhempiensa ovat jostain muualta tulleet tänne ja niin poispäin. No joo, mutta siis mä sanoisin näin, että vaikka paljon näen virheitä ja pystyisin puhumaan niistä ja olen puhunut monessa yhteydessä niissä paljon enemmän kuin hyvistä puolista. Niin olen sitä mieltä kuitenkin, että vuosi oli erittäin onnistunut. Tai yksi kulttuuripääkaupunkistojen parhaista. Että siinä vallitsi tietty tasapaino tämän niin kuin paikallisen, kansainvälisen ja niin edelleen välillä, joka ei ole helppo saavuttaa, mutta minusta se meni aika hyvin. Jonne, haluan mutta niin se, että alakulttuuri pääkaupunki joitakin, tai ei mitään, antaa olla. Ei mulla ole kysymys sulle, että miten se, kun Tallinna oli silloin toinen kulttuuripääkaupunki ja suunniteltiin ainakin hakemusvaiheessa aika paljon yhteistyötä, mutta mä en sitten käytännössä huomannut juurikaan sellaista. Niitä oli parikymmentä yhteistä hanketta. Joo, okay. Siinä oli sekä isoja että pieniä. Oli esimerkiksi Christian Smetsin 12 Karamassovia, eli Karamassov Workshop, joka myöskin oli muuten niitä hienoja esityksiä, tuli mieleen. Ja sitten oli Tanssiva torni, joka oli erittäin iso tämmöinen tanssiproduktio. Se oli aika mä en osaa sanoa, se ei koskettanut mua samalla tavalla. Mun vieressä istui rouva Parma, arkkipiispan vaimo, siis hän nykyinen vaimo, mutta arkkipiispa. Niin hän oli aivan innostunut. Hän näki siinä niin kuin maailmanhistorian luomisesta ja kautta kaikkien aikojen ja tulevaisuuteen. Mä näin tanssivia tyyppejä torvissa. Ja se on siis erilaisia kokemuksia. No joo, ja oli paljon yhteistä, mutta ei niin paljon kuin oli tarkoitus. Eräs muuten hyvä juttu, joka tehtiin yhdessä, oli berliiniläisen, mutta ranskalaisten kahden ateljeen tekemä tämmöinen niin kuin, ne teki dokkarin, jossa ne tutustui ja kävi Tallinnassa, Turussa, sitten ne matkusti Suomen etelän halki, sitten ne meni Viipuriin, sitten ne meni Pietariin ja niin poispäin. Ne teki dokumenttielokuvan, joka on kiinnostava siitä, millä tavalla ihmiset näissä kaupungeissa ja alueissa, miten he kokevat toisen. Siis miten Suomessa, Turussa, Viipurissa koetaan toisia ja niin edelleen, miten Tallinnassa ja niin edelleen. Se oli erittäin hyvä. Tosi, ja niin edelleen siis, mutta meidän monet hankkeet ja suunnitelmat
tyssäsi siihen, että Tallinnalla ei ollut rahaa toteuttaa. Se oli niin kuin näin. Yksi muuten vielä hyvä juttu, nyt niitä rupeaa tulemaan mieleen, oli Black Market. Se oli myöskin siis tuontitavaraa, se oli saksalaisen berliiniläisen studion tekemä. Se oli jotain, mikä oli performanssia, teatteria, tiedettä, taidetta, mitä vaan. Ja se oli erittäin intensiivinen ja hieno kokemus. Ja lisäksi muuten, niin mitä tuli kirjallisuuteen, niin Kohtaamisia kirjastossa koko sarja oli osa kulttuuripääkaupunkivuoden ohjelmaa ja siinä oli jatkuvasti kyllä sekä kirjailijoita että muuta väkeä. Joo, tässä on yksi ongelma, kun mä seurasin tietenkin vaan niin kuin pääasiassa omaa alani ja sitten muita tapahtumia niin kuin aika randomina. Niin se liittyy itse asiassa tässä tiedottamispuolella. No ei se ole oikeastaan 2011 ongelma on tämmöinen ilmiö kuin suomalainen taidearvostelu. Ja tässä ei sitten niinku missään kohtaa tullut tämmöisiä, että tämä on niinku vau, että tähän kannattaa mennä. Siis kukaan ei ottanut, mikä on itse asiassa ilmiö, joka tuli jo ilmi siitä, että mun aikaisemmista puheenvuoroista, että julkinen keskustelu tapahtumien ympärillä oli vaatimatonta. Ja sen takia ei sitten niinku kansalainen X eli minä, joka haluaa nähdä näitä hienoja juttuja, niin ei löydä niitä semmoisia, että tämä on niinku oikeasti tämmöinen korkean kynnyksen loistava juttu ja tämä on, että ne tulee niinku yleisölle hyvä samassa. Toinen asia, mistä tässä nyt puhuttiin, on tämä turkulaisuus. Mä oon turkulaisena taiteilijana taideyleisönä sitä mieltä, että se on hyvin epäkiinnostava aihe. Eli se, mitä Kei sanoi, että kyllä huomattavasti, että provinsiaalisuus on aatteena ja asenteena semmoinen, että sitä kyllä kannattaa noin niin ihan rehdisti koittaa vaan välttää, jos voi. Mutta sitten kaikkihan me ollaan jostakin kotoisin, että meillä on paikka jossakin, ja sitten toinen asia, että taiteilija, kuka tahansa luovan työntekijä tarvitsee rahat. Ja ne rahat pitää aina aloittaa sieltä läheltä hankkimaan. Et siinä tulee tämä niinku paikallinen näkökulma jokaisen taiteilijan ongelmakenttänä, mutta se ei ole taiteellinen ongelma, se, että sä asut Turussa. Se on kylläkin, se on niinku sosiaalinen ongelma siitä taiteen kentällä, se on toinen juttu, mutta se ei varmaan ole asia, joka niinku tämän tyyppisellä hankkeella niinku muuttuu miksikään. Joo, kiinnostava taide on kiinnostavampaa kuin se, mistä taiteilija on töissä. Mitä koko hommasta jäi itse kullekin käteen? Kysytkö minulta ekana? Kysyn vapaasti siitä, kuka ehtii puhumaan, mennä, jos on jotain sanottavaa. Jäikö jotain käteen? No, mulla on yksi runo, jossa esiintyy sanat kulttuuripääkaupunkivuosi 2011. Se on konkreettinen. Meillä jäi aika pitkälti sit näitä rakenteita ja minkälaisia rakenteita? Just esimerkiksi tää Taideslummi ja tää muutama kulttuuriyhdistyskin, että on olemassa nyt se ry edustettuna täälläkin. Ja sit oli jossain vaiheessa ainakin autonominen kulttuuriyhdistys, joka sitten pyrki saamaan tällaisen kulttuurikeskuksen Turkuun. Se ei ole vielä onnistunut. Mitä sille kuuluu? Jossain vaiheessa se oli jossain niin kuin lautakunnassa käsittelyssä, mutta sitten se mystisesti katosi jonnekin käsittääkseni. En tiedä, sä ehkä tiedät. Tai mulla siitä, että tämä alakulttuuripääkaupungin rakenteellisuus, niin eikö se ollut just yksi pointtikas siinä, että se kyseenalaistaa sen virallisen pääkaupunkihankkeen siinä, että se on niinku just rakenteeton, että kuka vaan voi tavallaan liittyä siihen ja nyt julistautuu joksikin titteliksi. Ja kun taas sit virallisen kulttuuripääkaupungin nämä henkilöt on tällaisia valittuja ja jostain tämmöisiä se on horisontaalinen sellainen, että kuka vaan voi missä vaan julistautua saman idean alle. Sekin on rakenne. Niin on rakenne, mutta se on hyvin erilainen. Just kun siinä niin virallisessa on enemmän tämä niin hierarkia, tällainen rakenne, niin meillä on just tällainen, että se on niin kuin, ne verkostot on ehkä toimii eri tavalla. Niin siinä mielessä sitä, että kritiikkiä kohtaa, että olisi jotenkin suljettu tai ei avoin, niin mä en ymmärrä sitä, että sitä ei vissiin ymmärretty ihan, vaikka siellä nettisivuilla aika selvästi niin se idea esiteltiin, että ei mekään kadulla tapaa tai sillä lailla, että kuka vaan voi olla siinä.
Niin, tuohon avoimuuteen totta kai niin kuin mikä tahansa yhteisö jollain tavalla on suljettu, että vaikka on avoimet haut ja sanotaan, että kuka tahansa voi tulla, niin se on muotoiltu sillä tavalla, että jotkut ihmiset tulee ja toisia se ei puhuttele ja sitten ne, jotka on paikalla, niin kun siihen syntyy jonkinlaista yhteisöllisyyttä, niin totta kai se tietyllä tavalla sulkee myös ulkopuolella. Mutta tuohon mitä Mari kysyi tuosta, että mitä kuuluu autonomiselle kulttuuriyhdistykselle, niin jos mä oon yhtään kartalla, mitä mä välttämättä en oo, mutta mun käsittääkseni se ei ole juurikaan toiminut ainakaan enää tänä vuonna. Ja se lautakuntakäsittely oli silloin 2010 tai 2011 tai jotain, 11 luulisi. kun kulttuurilautakunta teki sen päätöksen, että ne esitti kaupunginhallitukselle, että kaupunginhallitus perustaisi työryhmän miettimään tätä tilakysymystä, mutta sitä ei apulaiskaupunginjohtaja ole ikinä vienyt kaupunginhallitukseen tähän päivään mennessäkään. Tuleeko siis Taideslumi 2013 kesällä? Joo. Eli kulttuuripääkaupungissa jäi jäljelle Taideslumi. Juu, jäi paljon muutakin tukea, just näitä verkostoja aika kivasti. Jos minä nyt tietysti olen jo lähtenyt takaisin Helsinkiin, mistä minä tulinkin. Täällä käyn niin kuin kerran viikossa tai kaksi ja sitten minä teen jotain etätöitä Turku 2011 säätiölle, mutta niin, että mä teen sen nyt niin kuin asiahenkilönä, eli på svenska ombud, niin, ja osa-aikaisesti ja niin poispäin. Mutta minua ilahduttaa sellaiset jutut, kun vaikkapa ootapas. Otin mukaan näyttääkseni turkulaisille, ei teille niinkään, mutta joillekin muille, joita mä tänään tapasin, että minkälainen juttu oli Hesarissa siinä versiossa, joka jaettiin Helsingin Sanomien, Helsingin jaossa. Tässä on tässä on Aurajoki-verkoston Turun kulttuurikesä. Tämä ei ole kaupunki, tässä ei ole mitään semmoisia juttuja, että tässä kerrotaan mainoksina, että sitä ja tätä on. Tässä on pelkkää kulttuuritapahtumaa. Näin. Ja tämä on verkosto. Tämä on siis se noin 30 organisaatiota, jotka on mukana tässä Aurajoki-verkostossa. Siinä on taiteilijajärjestöjä ja siinä on teattereita ja siinä on sekä kaupungin teattereja että nämä pienemmät vapaat ryhmät ja tanssiteattereita ja niin poispäin. Sitten kaupunginossa viikot siis elää ja voi hyvin niin, että kun ne ennen oli, tai vuonna 2011 ne oli Turku 2011 säätiön organisoimia, niin siinä on nyt tämmöinen yhdistys, joka vastaa niistä, siis koordinoi. Niinhän tehdään ihan paikallisesti kaupungin osittain ja niitä on taas tänä kesänä menossa. Ja sitten on esimerkiksi Puppets of Aura, joka kokoaa kaikki niin kuin suurin piirtein nukketaiteatteritoimijat, joita on, niin koulutus kuin sitten ammattilaiset ja niin poispäin. Vastaava Future Circus-yhdistys kokoaa taas niin kuin sirkuksen kaikki toimijat, joita on, kouluttajat, koulutukset ja koulutetut ja ammattilaiset ja niin poispäin, kaikki yhteisöt ja niin edelleen. Siis on valtavasti sellaisia verkostoja, nämä on vain nyt muutama esimerkki, jotka syntyy ei niinkään välttämättä sen vuoden aikana, mutta sen kautta. Ja jotka tukevat kulttuurin tekijöitä tässä kaupungissa, joka kuitenkin on kohtalaisen pieni kaupunki maailmassa ja jossa ihmiset tarvitsevat toisensa. Ja ammattilaiset tarvitsevat toisensa sekä niin kuin oman alansa sisällä että sitten yli rajojen. Kaikenlaista tällaista tiede ja taide jatkuu. Agora esimerkiksi erittäin hyvä juttu, josta vastaa Turun yliopiston kulttuurihistoriassa on tiedettä ja musiikkia ja muuta taidetta ja niin poispäin. Teemana tänä kesänä ihminen ja kone ja monenlaista muuta. Eli siis minusta jäi hyvin ja kaikenlaista ja
Meikäläinen ei ole kiinnostunut siitä, että joka paikkaan tulee joku Turku 2011 leima tai joku semmoinen, että eurooppalainen kulttuurikaupunkileima. Tämä ei koskaan ole ollut ikään kuin säätiöhanke. Tämä kaupungille myönnettiin kulttuuripääkaupunkistatus ja tämä säätiö oli väline, jonka kaupunki valitsi sen toteuttamiseksi. Ja se kaupunki on ja tulee pysymään ilmeisesti ainakin toistaiseksi. Se tärkeintä on se, mitä tässä kaupungissa tapahtuu, ei ollenkaan mitä jotkut tyypit, jotka oli tekemässä sitä vuotta. Mitä heille tapahtuu, mä voin ihan hyvin. Tähän loppuun haluaisin vielä, että kuulla Aleksis, mitkä oli parhaat asiat, mitä kulttuuripääkaupunkihanke. No, anna mennä. Niin, tämä liittyy ihan siihen, mitä alussa puhuttiin, kun sä Kei sanoit siitä, että tämä autonominen, että sen niin kannattaa pysyä tästä niin systeemistä irrallaan. Niin, että jos nyt haluttaisiin Turkuun joku tämmöinen autonominen kulttuurikeskus, niin jotta ne niin kuin voi olla tavallaan irrallaan, niin se tavallaan vaatii sitä, että systeemi, että sillä on niin aika paljon toleranssia esimerkiksi jotenkin talonvaltausten suhteen, niiden annetaan olla. Ja sitten myös sitä, että täällä niin autonomisella kentällä on niin valmiutta rahoittaa ja halua rahoittaa sitä omaa toimintaansa, mutta Suomessahan nämä kumpikaan ei oikein toteudu. Helsingissä esimerkiksi Oranssi on kyllä onnistunut aika hyvin siinä, että valtaamonsa talot on saatu pysyvään käyttöön. Mutta kaupunkihan siinäkin tullut vastaan. Kaupunki on tullut, niin. joo. Mä sanonkin, että se on aika hyvä esimerkki siitä, miten on mahdollista toimia. Kyllä, mutta jossain muissa maissahan niin tavallaan ne on vielä tavallaan enemmän irrallaan, että sitähän niin Turussakin sit, niin vaadittaisiin, että kaupunki tulisi siinä sit enemmän vastaan. Kyllä täällä niin akuutisti tarvittaisiin sellaista tilaa, jossa voisi... Niin ja siis Oranssin toiminta, sehän oli niin vuosia sitten, ei Oranssi enää valtaamassa taloja, missä Helsingissä on ihan muita talonvaltaajia tälläkin niin hetkellä. Ja ne ei ole saanut kyllä hirveästi tukea samalla tavalla kuin vaikka Oranssi ja sama tilanne Turussa. Joo, mä en tiedä minkälainen tuo, mutta Englannissa oli 70-luvulla sellainen laki, että jos talo tai asunto oli tyhjillään, se sai vallata. Se oli helppoa sen takia. Kun Suomeen siirrettiin sama juttu, niin se ei ollutkaan niin helppoa. Italiassa on vielä voimassa laki, jonka mukaan voi ryhtyä asumaan tyhjässä talossa. Niin, tämä on just tätä. Että näissä on tällaisia pieni paikallisia eroja. Minusta olisi mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuisi, jos Oranssi päättäisi vallata jonkun talon. Niin varmaan kaupungin tuki saattaisi olla hieman hankalampi sit siinä vaiheessa. Viimeinen Juhannessa tullut kanssa, niin sitä liittyy tähän niin just tavallaan sanotaan vaihtoehtokulttuurin ja taiteen tekemisen autonomia-suhde tavallaan systeemiin. On siinäkin hankaluuksia, niin kuin Mari sanoi, että tämä, niin kuin, missä määrin niin kuin kaupunki suvaitsee, missä määrin kysymys on niin kuin rahasta, todellisuudesta ja rahasta, koska tiedän, kun Turussa on kosolti taiteilijoita, kuvataiteilijoita ja hyvin monella on taiteilijoita, jotka on todella tyytymättömiä vallitsevaan tähän niin kuin tilatarjontaan, mutta he ei uskalla ääneen sanoa, koska ne olemassa olevat tilat niin voisi yhtäkkiä niin kuin, ei jatkossa en olisikaan käytössä. Tietenkin on kysymys apurahojen hakemisesta, että kenen apurahoja haet, niin jos sä vähän katsot, että mitä sä sanot missä tilanteessa. Se koskee taiteilijoita, se koskee tieteentekijöitä, se koskee vaikka ketä. Se koskee kaikkia organisaatioita melkein, tai yksilöitä, jotka hakevat jotain julkista rahaa. Semmoinen on tilanne. Sieltä just huomaa, että Turussa on aika pieni kaupunki. Joo, se pitää on. aina miettiä miten toi. Nyt mä voin pistää pakettiin tätä. Aleksis, parhaat asiat, mitä kulttuuripääkaupunkihanke 2011 toi Turkuun? Parhaat asiat, no sanoisin, että just nämä projektit, mitä sä mainitsit, niin kuin esimerkiksi just vanhankodistaiset, ne niin kuin osallistuttivat tavallaan niin kuin tavallisia ihmisiä, toivat niin kuin taiteen tavallisten ihmisten niin keskellä tavallaan. Niin kaikki sellaiset projektit oli musta hienoja. Okei, parhaat asiat, mitä alakulttuuripääkaupunkihanke toi Turkuun? Kriittisen näkökulman kulttuuri, niin se oli tärkeää. Sitten haluaisin vielä kysyä loppuun, että
Jonne, voitko ottaa vastuun siitä, että jos Kei tulee 2013 taideslummiin, niin sä opetat Keitä maalaamaan spreikannua? Minä osaan jo. Joo, olet vielä paremmin. Joo, mä osaan jo. Mä oon siis tehnyt sitä tuolla, tai sieltä ei karkoiteta tuolla Kalasatamassa Helsingissä. Joo. Sinne pääsee mukaan. Tralala. Hyvä. Voidaan laittaa puhelinnumeroa tähän. Avataan sieltä. Hyvä, kiitos kaikille. Tuosta voi kulttuuriviikkoja ottaa. Joo, mä oon antanut just pois sen juhlanumeron, kun mä kävin tapaamassa ystäviä Roomassa, joka toinen osapuoli ystävistä, eli nainen on suomalainen ja hän on kirjoittanut kulttuuriviikkoihin 70-luvulla ennen kuin hän muutti Ranskaan. Ja minä ajattelin, ja oikein ajattelinkin, että kun mä vien meidän kotiin tulevan kulttuuriviikko kappaleen hänelle, niin hän ilahtuu, koska se on hänenkin historiansa ja näin kävi. Ja meillä ei siis ole sitä nyt kotona ja se on mun miehen nimissä, niin se on mun hyvä ottaa Omat kappaleet. Omat kappaleet, joo. Kiitos teille. Kiitos.